Ja toisella puolella hätäkeskuksessa. Aha. Hätäkeskus iski luurin kiinni. Leuka ylös. Vähän ylös, vähän Hienot kuvakulmat tähän näin. Laske, laske. Käsi kiinni rintakehällä. Se 40. Vittu. Ei, kaksi puolusta. Se kuolee! No nyt meni hyvin. Sitten painellut vielä hei. Niin. Se kuolee. Etkö sä nyt jätä siitä kuolemaan? Sitten me tulemme seuraavaksi. 19. Ei jumalauta, nyt on kuule. Se meni jo yli. Kuittaa tuossa. No niin. Hienoa.